RS15 puhdistaa autotallisi haamuista ja kutsumattomista vieraista. Osta RS15 jo tänään. Tämä superluokan tulitusase on täynnä tarmaa ja tahtoa. Osta nyt RS15. Kun tilaat 15 minuutin sisään, saat mukaan kantolaukun. No niin. Sehän on peini kuin perjantai. Siinä on vähän kesärenkaita näkyy. Niin. Oho. Niin kesärenkaat, tuossahan kiitkat nyt aiemmin mitään hätteä, niin on paattu, mutta kesärenkaat minä laitan tuosta. Niin, arvatkepas 3 kertaa, niin kun nämä tuli mukana kesärenkaat, niin käypikö nämä tuo? No eihän ne käy. Ihan. Se on aina vittu nuhi Aato saatanan kaappien kanssa, niin et vittu sua kuule. No aina jotta on eri renkaatta. Vittu, ne on kyllä semmosia kusettajia vittu, että no ei oo ensimmäinen kerta, se pitäis aina, se on kumma, se pitäis voi aina joka vaikka tarkista, kun vittu jotta, aina joku vittu kusetta. On se semmoista tämä meininki nykypäivän. Sitten otin tuossa ruohonleikkuri aku irti, tuo pitää kansanlaata. Se on tyhjä. Se on tyhjentynyt. Laattaa sinne, että päästään sitä huristelemaan. Tuolla Jonsoredilla. Mikähän oli tuo? Mitähän varten tämmönen on ostettu? Mikä tuo? Tiedättekö te mitä tämä on? Mitähän varten se tuommoinen oli ostettu? Liittyyköhän se jotain siihen aprilipillä? En tiedä, voiko se liittyä? Sinnehän pitäisi siis kuule Vennelä jo. Ihmiset hyvät. Tai ei me nyt ihan nyt vielä lähetä Vennelä tuonne. Ootellahan nyt, että sitten lähette kun kalahommi. Ja kuhia tuossa on kuulma helvetisti tuossa. Juttelin tuossa just Keijon kanssa. Keijohan tielläpä aina pyörii kesällä. Siinä on joku paikka tuossa ihan vieressä. Niin siinä on kuhoa kuulma helvetisti. Jikinä vaan kuhoa siitä. Lähettää sitten narraamaan kunnolla nyt tuossa jossain vaiheessa minun pitää ostaa sitä, niin minun pitää sitten ostaa ihan niin uusi virveli ja kaikki. Nehän virvelit, mitä minä silloin, niin minkä minä katkasin ja heti järven, sehän oli vanha paska. En ollut pitkin aikaan käynyt kalassa, niin siinä oli siimat salomussa ja siellä oli. Se ei tullut nyt katkottua silloin, mutta en minä sitten, kun minä uuden virveli ostan, niin en minä nyt sitä katko. Ehkä. Se ei nyt hermo pala niin pahasti, mutta toivottaa, että ei pala. Sitähän tuossa voisi rillata joku kerta. Ensimmäisen kerran. Kunhan kerkiä. Nehän muuten K-Raupasta katoin, niin myyvät tuommoisia ihan rilli, minkä niinku itse olet kasattu. Kun niinku tein se itse pakettina, myyvät 129 €. Siihen tullaan tiiliä mukana, että saa kassot perkele, niin 129 €. Kun itse hommailla on vaan tiiliä ja tuommoisia, se on kasattua samanlaisia. Melkoista rahastusta. Joo, ja loppuu sitten helikopteripäivitys. Tuossa on nyt lattomassa tuota akkua. Se ei millään mennyt ruveta, kun tässä on tämmönen, tämähän on lipoakku. Ja siinä tuli tämmönen USB-laturi. Niin tuosta näppäimistö USB-paikasta ainut, mistä tämä rupeaa, niin se kuuluu tuolla liikkua nyt se valo kuin se lattosta. Niin mistä muusta, kun tieltä konne USBsta, tai mistä muualtakaan, niin se ei ruvennut toimimaan. Se vaan vilkasti pari kertaa tuo ja vihreä. Ja että se pitää sitten kahta, että joottuko tähän hommaan semmosen ihan lipo näille tarkoitetun laturin, vaan onko tämä nyt ihan tämä USB-homma, niin ihan susi juttu. Että katsotaan, saanko minä nyt tuon laattua. Yhden semmoisen pienen testille on kerennyt ottoa. Ja minä tässä kerennyt lennellekä, kun töissä on ollut. Niin. Mutta olen testannut pikku testilento. 300 metriä on tällä kantomatka. Se nousi kyllä helvetin korkealle. En uskaltanut niin korkealle edes nousta tuosta, minkä se olisi mennyt. Tuossa näkyy vähän tätä kokkoa, kun tuossa on tuo näyttö takana, niin se on kuitenkin aika leveä tämä vekootin. Tuolla, että toivottavasti nyt pitää sitä pittu lentämättä.
tarvinnut mitään eri latureita noita tähän saatana tilloon. Mutta se nähdään tuossa. Eiköhän se selviä tuossa nyt. Jos se nyt ottaa virtoon, niin kyllä minä tänne jo semmosen pikkupätkän, en tiedä kuvuinko minä tällä, mutta semmosen kun lennän tuossa, niin katsotaan, kerkienkö minä. Katsotaan. Ei mietitä sitä nyt. Mutta ei tässä nyt muuta tähän hättää. Se on moro.